mä oon siis ihan pienestä pitäen halunnut taiteilijaksi. Ja enkä mä oon niinku mitään muuta tehnyt, enkä halunnutkaan. Että se on tietysti ollut niin hirmu pitkä se tie, että kun kulkee siihen taiteilijuuteen. Ja se varmaan vaatii sen niinku semmoisen lapsen uskon ja sellaisen, että sinne vaan. Koska et jos sitä järjellä ajattelee, niin ei mitään järkeä. Mutta tunteella sit ja kaikki ne muut asiat on sitten semmoisia ehkä tullut mun elämässä paljon tärkeämmäksi kuin se järjen käyttö. Tekstiiliä mä en ole koskaan silleen niin kuin rakastanut, se ei ollut mulle mikään semmoinen juttu, mutta mä oon tykännyt niin kuin maalata ja niin kuin tehdä jotain muuta niin kuin käsillä ja piirtääkin, mutta en mä en koskaan ajatellut, että mä olisin mikään hirmu hyvä piirtäjä tai muuta, mutta ehkä sitten se, mitä niin kuin koulussa silloin opetettiin, niin se ei ollut niin kuin sellaista niin kuin nykyisin se on jotenkin niin paljon vapaampaa. Että ja tämä tekstiili tuli silleen niin kuin vahingossa, kun mä sitten yritin hakea taidekouluun ja oli tosi vaikea päästä. Niin sitten mä ajattelin, että mä katsoin sitten jo niin kuin opinto-oppaista, silloin ne oli niitä kirjoja, niin sieltä sitten jonkun, että missä olisi taideaineita. Ja sitten se oli tämmöinen joku kotiteollisuuskoulu, että mä ajattelin, että okei, että siellä on jotain. Ja sitten rupesi jotenkin niin kuin kiinnostaa se tekstiili ja sitten siellä oli siis joku tämmöinen kirjontakurssikin ja sieltä tuli sitten jotenkin se kirjontakin. Se oli semmoinen ihan lyhyt, varmaan pari päivää jotain tehtiin, mutta siinä oli joku semmoinen juttu, että se vaan niin kuin jäi. Että. Ja sitten rupesin hakemaan taidettelisiä korkeakouluun ja kolmannella yrittämällä pääsin, että täytyy olla sinnikäs. Ja tällä tiellä. Niin ei se niinku koskaan tullut mulle se, niinku, että se on jotenkin se tekstiili olisi niin jotenkin se merkityksellisin asia, vaan se, niinku se taiteen tekeminen. Sitä kautta varmaan enemmän. Ja sitten mä olin puoli vuotta, siellä oli ihan ensimmäisiä kertoja, olisi Erasmus-vaihto. Niin oli sitten Irlannissa opiskelemassa kirjontaa, että sehän oli tosi mukavaa. Ja sitten olin tuolla, Tanskassa oli kans puoli vuotta. Se oli semmoinen Nord Plus -vaihto, että se niinku ehkä, tai siis antoikin sitä etäisyyttä, että sitten pystyi niinku näkemään kaiken niinku ihan toisella tavalla sen, mikä on siinä niinku niin lähellä, koska sitä häkkiä jumittuu niihin kuvioihinsa. Että. No kyllä siinä oli siis tosi paljon sitä kirjontaa, mutta se tavallaan, että sitten niinku, että itsehän sitä niinku opettelee sen, niinku, että eihän sitä kukaan opeta sulle, että tee nyt näin. Että varsinkin sit joku tämmöinen taiteellinen ilmaisu, niin sehän niinku, musta se on niinku semmoinen pitkä tie, mitä kuletaan ja tehdään. Että okei, että voi opetella niitä tekniikoita, mutta mun kohdallahan se meni niin päin, että mä vaan rupesin tekemään sen takia, kun mun teki niin hirveästi mieli niinku kirjoa. Että mä vaan rupesin kirjoamaan ja katsoin, että minkä näköistä tulee. Niin silloin jotenkin sitten ehkä mä sain niinku murrettua päässäni niitä, että näin pitäisi tehdä. Että sitten tuli niinku silleen, että nyt saa tehdä ihan mitä vaan. Ja nykyisinhän se on tosi silleen niin kuin vapautunut, että ei ole enää semmoisia, että tästä täytyy näin suoraan tehdä ja muuta. Että sehän on sellaista. Jos mä mietin sitten, että mihinkä päin mä oon niin kuin lähtenyt menemään, niin se on niin kuin entistä enemmän niin kuin siihen maalaamisen ja semmoisen suuntaan. Että siinä on, niin kuin, on siellä vielä niin kuin jäljellä sitä tekstiiliä, että tykkää niin kuin yhdistää, mutta silleen se niin kuin on muuttunut. Ainoa sille, että missä mä oon niin konkreettisesti opiskelusta kirjontaa, niin käsinkirjontaa ollut tuolla Valamon kansanopistossa tuolla niin Heinävedellä. Et siellähän me niin kirjoittiin ikoneja ja ne näytti ne venäläiset kaksosnaiset meille, että minkälainen se pisto on ja minkä pituinen ja näin sitä tehdään ja mikä on langan suunta ja kaikkea. Se oli niin tosi mielenkiintoista. Et se oli niin kuin, se on niin oikeastaan se ainoa semmoinen tämmöinen kuin kirjontakoulu. No ne teemat on silleen, että ne niin kuin jotenkin vaihtuu tosi hitaasti. Että musta tuntuu, että mä sitten välttämättä näe, että mä luulen, että mä oon keksinyt jonkun uuden, että mä huomaan, että mä teen tätä jo niin kuin 20 vuotta sitten, että palaan vaan siihen jotenkin siihen alkupisteeseen. Että aikaisemmin mä tein silleen, että mä tein vaan sitä yhtä työtä kerrallaan, mutta nykyisin saattaa olla silleen niin kuin lomittain. Että se vähän niin kuin, kun maalaa esimerkiksi, kun mä nykyisin on käyttänyt noita tempärävärejä ja sitten öljyvärejä, niin sitten kun sekin kestää se kuivumisprosessi ja muuta ja sitten tavallaan, jos mä yhdistän siihen jotain kirjontaa tai jotain tekstiiliä, niin kyllähän se pitää odottaa, että ne niin kuin kuivuu. Mutta semmoinen aihe, mikä mä huomaan, että mulla niin kuin toistuu, niin kuin on ollut sen läpi sen tuotannon, on niin kuin kuolema eri muodoissa. Eikä se ole niin kuin mikään semmoinen niin kuin tietoinen juttu, että nyt minä vaan tätä näin, eikä mitään muuta. Mutta se on niin kuin, se on niin kuin tulee sieltä, että kun tuossa oli 2000,
vuotta 10-13. Sillä välillä mä niin kuin kirjoin paljon perhosia, mutta mä ajattelin, että se olisi jotain niin kuin sellaista elävää, mutta sehän on myös semmoinen kuoleman symboli. Että, mutta siis sehän on niin, että miten asiat kukin näkee, että sehän on niin kuin katsoja ratkaistavissa. En mä nyt sitten silleen niin kuin välttämättä ajatellut, mutta sitten kun mä käytin niissä perhostöissä, että oli paljon niin kuin, oli tätä niin kuin luonnonmateriaalia, mutta sehän on myös niin kuin kuihtunutta, kuollutta. Miten, koskaan ei mulla ole mitään semmoista, että toi on se lopputulos, koska niin kuin mä annan sen aina sen mahdollisuuden sille sattumalle, koska eihän sitten niin kuin tavallaan ei koskaan löydä mitään. Tosikin kauan aikaa niin kuin tajua, että aha, että se kaipaa nyt niin kuin tämän asian, että sit se on niin kuin mulle valmis. Mutta sit saattaa olla semmoinen niin kuin alkukuva päässä tai että mihin kohti lähtee menee, mutta joku alkuajatus, mutta sit se saattaa se lopputulos olla ihan jotain muuta. Tämä on mulle varmaan niinku se eniten se koti, enkä mä, mulla on niinku tässä kaikki. Et kun, mulla on niinku tämä kasvimaa ja järvi ja työhuone ja koti ja ihana tämä ympäristö. Ja sitten täällä on niinku tosi mukavia ihmisiä ja sitten vaikka mä niinku tykkään olla tosi paljon niinku yksin ja tehdä silleen rauhassa, mutta sitten täällä voi myös olla silleen sosiaalinen, että esimerkiksi näiden kasvimaan naapureiden kanssa tai jotain muuta, että kyllä sekin on niinku olemassa, ettei välttämättä tarvitse erakoitua. Se on niin oma maailmansa, missä siinä on, että se, on, se niin kuin riittää mulle. Mä kyllä mä siis tykkään valkoisestakin, mutta sitäkään mä en osaa oikein käyttää töissäni, että olisi vaan niin kuin ihan valkoinen. Mutta ei mulla ole sillä lailla niin kuin mitään jotain tiettyä. Niin kuin näistä väreistä on tulee mieleen, että sit kun mielellähän vaikka et siis joku työ kun lähtee liikkeelle, sehän voi olla vaikka joku väri, että siis monena keväänä tulee joskus sanotaan helmikuussa, että pakko saada jotain keltaista. Ja sit sitä jotenkin rupee, no mä en osaa pukeutua keltaiseen, vaikka mä niinku rakastan sitä väriä, mutta monen muun työn kohdalla rupee jotenkin pukeutua samalla tavalla kuin miltä ne työt näyttää, just se niinku tavallaan se värin maailma tai niin se on jotenkin musta niin hassua, kun ei sitä koskaan ajattele. Mutta kyllä mä oon siis väri-ihminen, mä en ole mikään sellainen, että sellainen mustavalkoinen en ole ikinä ollut.